Tervetuloa katsomaan tätä uutta videota. Tänään me pelataan Miltsin kanssa Stumblecaissia ja me tehdään nyt joku haaste, joka liittyy tähän juttuun. Eli silmät kiinni kautta silmät sidottuna haaste. Eli Miltsi ohjaa mua, että mihin mennään, mitä pitää tehdä. Ja Miltsi ei oo pelannut tätä peliä ehkä kuin kerran kaksi. Joo, pari joten kertaa. Tästä tulee tosi outo ja mielenkiintoista. Jättäkää like tälle videolle, jos te haluatte nähdä lisää videoita, että mä ja Miltsi tehdään jotain hauskoja pelivideoita. Saa kommentoida alas. Sä saat sitten neuvoo meidät voittoon. Joo, kyllä. Joo, tossa on meidän muuten hei somet, että käykää follaamassa meitä siellä. Mua oikeesti jännittää aika paljon, mitä tästä tulee. Mä laitan kuulokkeet sen verran päähän, että mä tiedän mihin pitää mennä. Okei, okay, sä saat sit ohjaa. Apua! Mikä tää mappi on? Okei, okay, mä en sit toimi vähän ylemmäs silleen näyttöön, että mä näen niinku enemmän pidemmälle. Okei, okay, suoraan vaan, hyvin menee. Joo. Sitten suoraan vaan, hyvin menee. Sä oot koko matka suoraan! Ja nyt on paikka, stop. Joo. Nyt hyppää. Suoraan, hyvä! Ja nyt hyppää! Oh my god. Mitä ihmettä? Nyt juokse! Mitä tapahtuu? Meni jo taaksepäin! Joo, taaksepäin vielä, taaksepäin, tänne päin, sit oikee, vasen. Oh nyt no. Suoraan! Okei, okay, suoraan, joo, sitten. Paikka, joo, suoraan! Apua, minne, eteenpäin. Mä en tiedä yhtä, mikä mappi tää on. Mä hävisin! Come on! Tai popo päähän. Tää on oikeesti tosi paha. Niin on, tää on oikeesti vaikea. Vitsi mä nauraisin, jos me voitetaan. Oikeesti, jos me voitetaan, niin katsojat saa oikeesti ostaa makkaraperunat mulle. Okei, okay, mikä mappi? Tullaanko me selviin? Onks me mitään chanssiä? Ei, mut me yritetään. Okay, noniin, okay. Nyt aja! Niin, suoraan! Niin, suoraan! Sä tipuit. Tipuinko? Noniin, nyt hyppy! Hyppy? Mihin me menen? Mene suoraan, mä sanon kun hyppy. Okay. Älä ite tee mitään. Okei, okay, okei. Okay. Hyppy! Suoraan. Hyppy! Okei. Okay. Hyppy! Muistan sit sanoa... Suoraan! Hyppy! Suoraan? Kuinka paljon meidän pitää mennä suoraan? Hyppy! Mitä ihmettä? Apua! Hyppy! Hyppy, okei. Okay. Ei, se meni liian iso hyppy. Paikka. Ja sit hyppy. Ei liian iso hyppy. Se on yhden näppylän hyppy. Okay. Hyppy. Okay. Paikka. Ja paikka. Sit oikealle vaan se. Nyt eteenpäin. Okei, okay, mä hyppäsin varmaan. Hyppy, joo. Suoraan. Hyppy! Hyppy! Okay. Hyppy! Ei, me kerehtiin. Tää oli ihan liian vaikea mappi. Ei, mikä se mappi oli? Kun mä sanon hyppy, niin se on yksi hyppy, ei tuplahyppy. Okei. Saat sit sanoa tuplahypyt enää erikseen. Mä katsoin vähän fuskaa, että mikä mappi on kyseessä. Joo, okei. Ei se käy. Et sä saat katsoa mikä mappi. Tää menee muuten katsot ihan liian vaikeeksi. Niin menee. Okei, no niin. Tää näyttää kertoo helpolta. Ja sit sanot, että vähän oikealta, vähän vasemmalle, tää käännä ruutu oikealle. Oikein heti ylös se ruutu aina. Okei, onks se nyt hyvä? No niin. No niin, let's go. Niin suoraan vaan. Me vaan elä hyppelehti. Eikö se nopeuttaa? Tää nopeuttaa. Okei. No mä sanoin sit, kun ei saa hyppää suoraan okay, vaan. Suoraan. Hyvin menee. Joo, okei. Okay, vähän oikealle. Oikealle. Suoraan. Paikka. Okei, paikka. Paikka. Suoraan ja hyppy. Suoraan hyvä, hyppy. Paikka. Okay. Hyppy. Hyppy. Vasemmalle. Vasemmalle tosi paljon. No nyt, stop. Joo. Eteenpäin. Paikka. Stop. Paikka. Nyt. Ei! Ei osuinko siihen? Ei mä arvasin, vastuin siihen juttuun. Oikee. Suoraan, paikka. Eteenpäin. Osuinko mä siihen? Joo, se menee tollasen hypyyn. Ei. Ei me keretä enää. Oot sä varma? Joo, ei me keretty. Oh no. Tää mappi, ei mä en tiedä nyt. Mä sain vähän fuskaa, koska ei tästä ei muuten tule mitään. Me tiedetään jo mitä. No mut suoraan. Okei, suoraan. Suoraan vaan joo. Suoraan. Vähän oikeelle. Osuinko mä siihen juttuun? Joo, osuit. Me vielä... No nyt oikealle. Joo! Ei, sä osuit siihen. No nyt oikein. Ei, toi liukkuu niin paljon. Niin liukkuu, sen takia mä sanon, että jarta, takaspäin. Niin, mutta sä olet siinä kohtaa vasta tossa mäessä. Vasemmalla vähän. Ei, ja me pääskö jotkut jo? Me oltiin ekalla. Mitä? Okei, okay, liian. Voidaanko me mitenkään helpottaa tätä? Tai niin, oli liian vaikea niin haaste, katsojat. Okei, okay, me pelataan nyt custom-pelejä, joten me otettiin vähän helpotusta, koska toi oli oikeasti liian vaikea pelaa oikeita pelaajia vastaan. Joten nyt me pelataan botteja vastaan, joten toivotaan, että me voitetaan. Joten jättäkää likeen nyt, antakaa toivottakaa mulle tsemppiä. Onnea. Okei, okay, no niin. Hyvin menee suoraan. Vasen. Vasen. Oikee. Okei. Okay. Suoraan. Nyt suoraan! Wow! Mitä sä just teit? Suoraan mitä mä tein? Suoraan vaan! Aja vaan! Okay. Aja vaan. Joo. Niinku oikealle vähän. Vähän oikealle. Hyppy joo, hienosti. Sitten
Kuinka pitkä tämä moppi on? Vasemmalle. Sitten suoraan, suoraan, suoraan. Okei, kuinka pitkä tämä moppi oikein on? Tämä on tosi pitkä näköjään. Ei ole vielä se menty. Meet vaan oikealle vähän, oikealle vähän. Sä voit käyttää boosteja, jos sulla on sellaisia. Okei, okei, joo. No niin, hyvä. Nyt tulee hyppäri. Hyppää! Hyppäsin kaiken. Se ei mennyt sinne. Okei, no ei. Vasen, vasen, vaan. Vasen, joo, vasen. Joo. Sitten? Sitten suoraan vaan. Oikealle vähän. Vähän oikealle, vähän oikealle. Vähän oikee. Nyt sä menet boostista. Jee. No niin, suoraan. Jes, suoraan. Joo. Okei, okay, suoraan vaan. Suoraan. Tuleeko kohta käännös? Joo, vähän oikealle, ihan vähän. Ihan oikealle. Noin, ei ihan oikealle, okay. Paljon vähän. Nyt no. Vähän vasemmalle. Vasen, joo. Onks nyt hyvä? Onks ei. Nyt hyvä? Ei. Joo, mie vaan. Hyvä. Päästiinkö me joku ohi? No niin ei. Mä oikealle! Me ollaan vasta nyt. Vasemma! Okei, mihin mennään? Oikealle! Mä olin junaan, että sulla on silmät kiinni. Suoraan vaan. Hyvä. Vasemmalle. Sano, kun tulee käännös. Mä en yhtään... Suoraan, nyt tulee hyppää. Hyppää! Oikealle no. Vähän. Oikealle, joo. Ei päästy mottejen kanssakaan voittoon. Come on, mitä? No niin. Mä laitoin vähän helpompia matseja meille, vielä entistä helpompia, joten mottien kanssa nyt koetaan saada voittoa. Eli kerrot mulle, mihin mennään. Eli tää on vähän niinku, tiedätkö, Rocket League. Joo. Meet vaan taakse. Tää on kyllä oikeesti aika vaikea, koska sä oot nyt toiseen suuntaan. Toiseen suuntaan. Tiedätkö, miten tää toimisi peli? Sillä mä ohjaan hiirtä. Joo, sä voisit ehkä ohjaa hiirtä. Mila ottaa nyt hiiren haltuun, koska tää ei muuten onnistu. Mä niin okay? Suoraan. Tara, joo. Ei. Joo. Mä sanoisin tää. Joo. Oh, se on mennyt meidän omalle maalle. No niin. Saatiin just sieltä pois. Meidän pitää puskea. Boom. No niin. Puske. Boom. Suoraan vaan. Teekö mä se potkuemmat eka kertaa? Ei et tehnyt. Okei, tää toimii näin paljon paremmin kuin meillä. Okei, tosi hyvä. Tää on hyvä katsoa, että me vähän muokattiin sääntöjä, koska tää on ihan liian vaikee. Tätä oikeesti tekee, että tuu voittaa. Me hävitään nyt tää silti, koska me ei päästy alus mukaan. Okei, suoraan nyt täysi. Se menee maaliin. Ei ihan mennyt maaliin. 3-3. Oi, 3-3, mitä? Joo. Nyt miltä se oikeesti? Nyt teet meille voittaa. Sä oot tullut lyöty kertaakaan. No niin, nyt! Noin, tuliko? Ei. Eikö? Tuli lähellä. Kun me voittaa, kun me saadaan tää. Jos tulee tasapeli, niin... Nyt! Tuliko? Tähän käteen. Let's go! No se on ikään varmaan ehkä tuo toinen tiimi, kaveri. Me saatiin se. No niin, saatiko? Voitettu yes. Se? Jaa! Nois! Siis tämähän menee paljon paremmin tälleen. Me ajetaan pelaa koko loppupeli ehkä tälleen. Mikä tossa äskeisessä oli, et sä voi niinku, kun sä käännät se näyttöön sinne sun tänne, niin eihän se voi... Niin, et sä voi neuvoa, et periaatteessa mä niinku tässä niinku pelaan näppäimistöllä ja miltsi niinku hiirinä. Me vaihdettiin tässä niinku puolivälissä tätä sääntöä. Okei, mitä tässä siis pitää tehdä? Eikä tässä pitää ampua. Okei, ammun, no niin. Ammu. Laika se, onks se vihollinen? Ei, on ammu. Noni. Me pitää mennä niihin lippuihin. Kyllä, meidän pitää valata niitä lippuja. Me ei saada antaa niiden vihollisten valata paikka. Niitä. Paikka, vaatii yks. Okei, hyvä, suoraan, ja meidän pitää, ei tässä pysty hyppäämällä tässä pelimuodossa. Ai ei. Ei, paikka. Me nostaa lippu ylös. Joo, nostaa lippu. Noniin, nyt eteenpäin. Noniin, eteenpäin. Hyppyy. Ei pysty hyppää. Sanotaan. Ja nyt te paikka. Me valotetaan tää. Ei joku ampuisi meihin. Ei, missä se on? Missä se vielä on? Paikka. Okay, paikka. Mä just sinne. Okay. Ei vähän eteenpäin. Siinä joo. Paikka. No niin, nyt paikka. Joo. Tuu. Nyt se lippu on korkealla. No niin, nyt lähdetään. Muista, että meidän pitää olla voiton puolella. Me ollaan. Nyt paikka. Paikka. Hyvä. Meillä menee sika hyvin. Nice. Ja nyt paikka. Tää on meidän. Yes. Seuraava. Voiko voitto? Ei mitä. Ei loppunut. Mä otin jo. Mä sanoin seuraavaa niinku, että... Okei. Mäkin meidän pitää olla voiton puolella. No niin, mennään eteenpäin. Ohjaa meidät sinne oikeassa paikkaa. Sano sit, kun mä oon... Paikka. Jes, me saatiin toi. Joo. Sitten me sekkaan aikaa. Me voittaa tää silti, No niin. Yes! Come on! Siis oikeesti katso, että tää on tosi vaikeeta. Me kokeiltiin tosi pitkään pelata normaalia matsia ihmisten kanssa. Siitä ei tullut mitään, että mä yksin niinku ohjaan kaikkea. Nyt on niinku paljon fiksumpaa, että Mila niinku käyttää tätä ja mä sitten niinku liikun tässä. Elikkä miltsi... Tai pitäisikö nyt miltsi liikkua? Mun pitäis ampua. Olisiko näin? Kokeillaan hetken. Apua! Mitä tässä pitää tehdä? Vihollisia kaikkia. Ja sun pitää mennä hakemaan helttiä, sä et saa kuolla miltsi. Yes! Tässä saa kuolla, okei. Sano. Jes, me saatiin joku. Okei. No niin, eteenpäin. Voit mennä hakemaan helppiä. Muista, se on punainen ja sinisen väri. Niitä on ympäri mappia. Sun pitää mennä kattoo. Ja sä voit kertoa uusia aseet, mutta on sit erilaisia. Apua, mä kuolen. Ei, mäkin pois. Pakoon. Pakoon.
Äkkiä. Pakoon äkki heti helttiin nopeasti, miltä ei saada kuolla poteille. Mä en tiedä, mistä mä löydän helttiin. Paikka. Okay. Tässä on kysymysmerkki. Saatiinko me heltti vai ase? En mä tiedä. Se alhaalla näkyy heltit, mutta katsopa. Aa, meillä on heltti. No niin. Okei, mä oon puolella ihan justiinsa. Me pitää äkkiä käydä. Eti lisää. Löysit se heltti. Yes, saatiin. No niin, me etsii sitä sinisen väristä. Se on sitten shieldi. Meidän pitää olla kaikki täysillä. Ei, me vähän oikealle. Paikka. Joo, paikka. Ammu se. Ei, se on liikaa oikealle. Taaksepäin. No niin, ei. Apua, me kuollaan. Apua, mihin mennään? Tää vaan tuu. En mä tiedä. Juokse pakoon. Eti helttiin. Miks mä en saa tota? Ota etti helttiin. Joo, mä kuulin jonkun ääneen. Tuli helttiin, joo. Joo. Okei, meillä on nää yksi tiimiläinen siis täällä. Okei, elikkä me mitä tappaa se. Onks meillä tarpeeksi helttiä? Paljon meillä on? No niin, paikka. Joo. Ammu se. Kuka tää liikkuu vaan se oikein, et se ei osu meihin. Joo, sun pitääkin. Miks se ei kuole? Ammu sitä, jos sillä on enemmän helttiä, älä anna sen kuolla. No niin, onkin. Joo, älä anna sun kuolla, vaan tapas se. Sä saat sen, mitä sä anna näytä sille. Sait se. Kun sä liikut koko... Oh my god, sylki lähettää. Saat sä se. Etiin lisää helttiä, sait sä helti. Ja nyt käy äkkiä keräämässä lisää. Me jonnekin muualle, missä se ei oo. Nyt koetakö kerää ekana heltit ja sitten mennään eteenpäin, okei? Okay? Niin. Itse tää kutisee niin paljon. No niin, nyt me ollaan aika lailla täynnä. Okei, okay, no niin. Oot sä valmis tuhomaan? Sit sanot vasen oikein, vasen oikein. Joo, oikein. Joo. Mä yritän. Okei, paikka. No niin, paikka. Aamu se saa. Vasen oikein, mene vasen oikein. Me eteenpäin, me tää lähempästä. Eteenpäin. On niin vaikeet, kun mä itse pystyn liikkumaan. Apua. Kuti, tää juttu kutisee. Oot sä valmis? Nyt paikka. No niin, tuho se. Paikka. Joo. Äkki tuohon se vitsi, ammu se! En mä saa! Ammu se! Miks sä en kuu? Ei! Etteiks me saatu sitä? No! Litsipotille. Haluisit sä nähdä kakkososan, missä Miltsille pistetään tää pandalappu naamalle? Ja siitä voi tulla aika hauskaa. Joten jätä tälle videolle likee, jos sä oot sitä mieltä, että meidän pitäisi tehdä kakkososa tästä näin. Ja tsekkaamassa tosta noin seuraava video, niin seuraavassa videossa olisi sitten moi! Moikka!